Voinko jotenkin auttaa teitä? Missäs tiski on? Mä tarvitsen käteistä, kun tiski oli ennen tuossa. Ja tuosta otettiin vuoronumero, sitten jonotettiin. Ja virkailija sanoi päivää ja joskus hymyilikin. Päivää. Tulkaahan tänne päin, niin katsotaan. Tämä konttori tosiaan modernisoitiin 5 vuotta sitten. 22 500 euroa. Olisiko vielä henkilöllisyystodistusta? Missäs Juliini on pankinjohtaja? Se tietää, kuka minä olen. Ennen tunnettiin asiakkaat. Sunkin pitäisi tietää, kuka minä olen. Juli siirrettiin toisiin tehtäviin. Juliini on pankinjohtaja. Se tietää, kuka minä olen. Ennen tunnettiin asiakkaat. Sunkin pitäisi tietää, kuka minä olen. Juli siirrettiin toisiin tehtäviin. Passi, ajokortti tai kuvallinen henkilökortti käyvät. Katos. Joo, tää summa on niin suuri, että mun pitäisi... nyt tietää, että tämä rahan käyttötarkoitus. Sen lisäksi mä sitten tilaan nämä rahat tänne konttoriin. Tossa. Joo, tämä summa on niin suuri, että mun pitäisi saada nyt tietää, että tämä rahan käyttötarkoitus. Sen lisäksi mä sitten tilaan.